Tänne jäätiin. Ovi auki! Mikko! Kommentteja mono! Täällä on ainakin 3 ihmistä. Täällä on Rooke ja Sakke näyttää syövän. Rooke syö pizzaa ja Sakke. Ja Jere syö näitä täällä sitten syödään pizzaa. Ja nyt Ron näyttää tekee tällainen karvaa. Ja täällä on myös jotain energiajuomaa. Sitten siirrytään keittiön puolelle. Täällä on Neuronen. Täällä löytyy. Ja Valtteri siinä! Aivan kääneen on mitä? Nyt tässä on tää Valtteri juo myös kolaa. Täällä on syömisensä kahta ja hyvää. Ja nyt Rilla on täällä ruokatautti vielä lopussa. Haista vittu. Niiko, pelaat sä tuolla? Suoraan helvettiin. Haista paska. Onko sä koskaan käynyt Lidlissä? Kerran olen käynyt. Mitä ostit, homo? Minä ostin sieltä Raamatun. Haista vittu. Mitäs sä sille? Onko sulla fraps monella? Oh. Laita se päälle. Haistakaa paska, eiku ei oo mä poistin sen. Vittu. Se oli mulla vielä eilen. Haista paska vitun munapää. Miksi olet tänään vihainen poikani? Haista perse. Jumala ei kuule tuomitse sinua. Eikä. Täällä voit olla ihan oma itsesi. Haista paska. Kyllä poikani, minä olen täällä kuolemassa kipusi. Älä piereskele mikrofonia, se on asian kuulumaton. Haista myö paska. Sä oot asiaan kuulumaton ja joku vitu Jeesuskin. Sinä sanoit sen jo. Haista vittu. Sanoit sen jo. Munapää. Sanoit senkin jo. Haista vittu sitten apina. Ei, mutta Sinä sanoit senkin jo. Minä en sanonut sitä vielä, äpärä. Suosittelisin uusia insultteja, kuten huoranpenikkaa. Haista perse vitun munapää. Saatana ripuli. Ei sitten oteta vääristä oppia. Kuka tossa sun kuvassa se esiintyy munapää? Siinä on itse luoja Jeesus Kristus. En usko. En usko. Homo! Voita nyt saatana kuolla. No niin perkele. En usko. Haista En paska. haittaa ketään sanomalla, tämä on hyvin hassu mappi. Vittua. En usko. Eikö? Mitä vittua tää paska savua? Paskapää. Se on myös. Oletko koskaan masturboinut?
En ole koskenut Mitä omaan mieltä, peliin. hei, mitä mieltä olet tästä? Kieltääkö Raamattu runkkaamisen vai ei? Kieltää. Kyllä se kieltää täysin. Kaikki runkkaat lyövät suoraan helvettiin. Ei. Haita paska sitten. No vittu. Haista paska, mitä sä väistelet siellä? Vanaja, kaikki on hyvin. Haista kyrpä. Jos aloittaisit vaikka sinun lapsuudesta. Mitä? Miten sinun lapsuutesi alkoi? Tulin perseestä. Siis sinä tulit jo lapsena. Et sä oot tullu ikinä, kun sä et oo runkannut ikinä. Minä en ole Tiedätkö sä, ikinä miten se saanut sitä tapahtuu? tunnetta. Olen kuullut huoja, että siinä jotenkin stimuloidaan peniksen alueella. Haista vittu. Anteeksi, minä en harrasta homoseksuaalisia asioita, koska ne ovat Raamatussa kiellettyjä. Ja vittua tää oli. Tuu runkkari, haista paska. Onko se ihan oikeesti? Anteeksi, mutta minä en tee tällaisia syntisiä asioita. Haista vittu. Kato tätä peliä. Kato tätä taistelua. Tää on helvetti. Jatkankin mennä. Kato tätä. Mitä vittua pojat? Mitä vittua pojat? Mitä helvettiä? Hyi. Ai vittu. Ribbleman. Ribbleman. No niitä on tuo jossain saken pöydällä ihan pitusti. Täällä on ilmastositsiä ja jotain sitsiä. Sammakoida etsimässä katsoispiste D. D. Katso näissä sun brokseissa on jotain latinseria pohjassa. Mut joo. Hei. Tää on pyrstärtösuhteri. No niin. Se nähdään Jere. Oli paras! Yes! Ei ollut, se oli paras. Ei ollut mun idea. Rutusen idea.